Tervehdys. Olin tänä aamuna Suomen Pankissa valitsemassa pankille kahta uutta johtokunnan jäsentä. Voi sanoa, että tuossa kokouksessa löysimme hyvin helposti yhteisen sävelen. Näin. Valitsimme pätevimmät hakijat, eli Olli Rehnin ja Marja Nykäsen. Ennen valinta oli paljon julkista keskustelua siitä, että onko nyt jokin poliittinen nimitys sulle mulle pohjalta, ja sellaisesta ei todellakaan ollut kysymys. Jos emme olisi valinneet Olli Rehniä, joka oli pätevin hakija toiseen tehtävistä, niin silloin mielestäni olisi ollut kyseessä poliittinen nimitys, eli olisimme poliittisin perustein syrjineet pätevintä hakijaa. Se ei olisi ollut mitenkään perusteltu. Yleensä kun on korkeita virkapaikkoja täytettävänä, niin alkaa keskustelu siitä, että entiseen malliin taas tehdään poliittisia sulle mulle nimityksiä. No tänä päivänä ei todellakaan tehdä. Entiseen malliin silloin 70-luvulla, kun minä aloitin eduskunnassa, niin silloin esimerkiksi eduskunnan alaiset laitokset, Yle, Kela, Suomen Pankki, oli täynnä poliittisin perustein tasapuolisesti periaatteessa valittuja poliittisia nimityksiä. Samoin keskusvirastojen pääjohtajat, maaherrat, ministeriöiden korkeimmat virkamiehet ja itse asiassa vähän vähemmänkin korkeat virkamiehet valittiin poliittisin perustein. Tästä on tultu todella kauas, onneksi. Itse olin aikanaan ryhmämme puheenjohtajana vaikuttamassa keskeisesti siihen, että eduskunnassa esimerkiksi neuvosten valinnassa päästiin puoluepolitiikasta irti. No voidaanko sitten sanoa, että on päästy tilanteeseen, jossa enää ei poliittisin perustein, eli lähinnä puoluekannan mukaan, pääse nauttimaan korkeiden virkojen hyvistä herkuista. Kehitys on mennyt valtavasti eteenpäin, mutta on ennenaikaista juhlia ja sanoa, että poliittiset virkanimitykset ovat historiaa. Niitä valitettavan usein ja paljon tapahtuu esimerkiksi kuntatasolla, kuntien yhteisöissä ja myös maakuntatasolla. Minä henkilökohtaisesti olen vähän skeptinen esimerkiksi sen suhteen, että maalaisliittokeskusta luopuisi ikiaikaisesta perinteestään kahmia hallitsemissaan kunnissa ja maakunnissa tehtävät ennen kaikkea omille tyypeille. Mutta katsotaan nyt ensin esimerkiksi näiden 18 uuden maakuntajohtajan valinta. Jos se menee ilman puoluepoliittista suhmurointia, niin sitten rupean uskomaan, että näistä ikävistä poliittisista virkanimityksistä ollaan pikkuhiljaa pääsemässä oikeasti eroon. Tämä tällä kertaa. Nähdään taas. Moi!